Mä oon Mirka ja mä toimin täällä nuottavalmentajana täällä Marttisessa. Nuottavalmennus on semmoista sosiaalista vahvistamista, sosiaalisen vahvistumisen kokemuksia. Se on irrottautumista arjesta niille nuorille. Et jos tosiaan tavoitteiden pohjalta lähdetään liikkeelle, niin siellä voidaan niinku ryhmäyttää sitä ryhmään. Myös tämmöisiä arjenhallinnan puolen asioita voidaan ottaa siihen mukaan. Mutta sitten meillä on laidasta laitaan on sitten ohjelmia kädentaidoista sitten näihin hurjempiin siltakiikkuihin sun muihin. No ehkä parasta tässä on se, että näkee niitä nuorten itsensä ylittämistä. Se on oikeeta ja hienoa nähdä, kuinka ne esimerkiksi jonkun siltakiikun jälkeen on aivan niin kuin täpinnöissään ja sen näkee ja kokee ja tuntee sen heidän fiiliksen, kun he pääsevät itsensä ylittämään. Nuottavalmennuksessa meillä on nuoret kertoneet saaneensa myös esimerkiksi pienen alun sille, että unirytmi on lähtenyt niin kuin paranemaan tai esimerkiksi pystäviä täällä, jonka kanssa on sitten nuottavalmennuksen jälkeen jatkettu sitten kavereina. Sä nuori, joka haluaisi tulla meille tänne Marttiseen tai ylipäätänsä nuottavalmennukseen, niin tänne on ihan easy tulla. Me ohjaajat tosi leppoisia ja meidän kanssa on helppo olla ja täällä on oikeasti mukava touhuta ja tehdä kaikkia juttuja ja ehkä sä pääset kokemaan jotain uusia asioita, ylittämään ehkä itsesi tai tulla vaan hengailemaan tänne ja sun ryhmäsi kanssa.